Metsänomistajan paras kaveri on Metsälehti. One Bluetooth device connected. Battery high. Connected to team. Channel 1. Meillä on Metsälehdessä ollut nyt alkutalvesta kokeiltavana Husqvarnan XCOM Active kuulosuojain malli. Ja tämä kuuluu sarjaan kuulosuojaimet, joissa on Bluetooth-toiminto. Siinä ei sinällään ole mitään hirveää uutta ja ihmeellistä. Vastaava Bluetooth-toiminto löytyy nykyään monistakin kuulosuojaimista. Mutta se, mikä tässä on uutta ja erilaista meidän aiemmin kokeilemiin laitteisiin verrattuna, on se, että tähän on sisäänrakennettuna tämmöinen tiimitoiminto. Eli henkilöt, joilla on tämmöinen XCOM Active-kuulosuojain käytössä, niin pystyy jo muodostamaan jopa 10 hengen ryhmiä. Eli täällä onnistuu viestintä työn lomassa sitten ilman mitään puhelinyhteyttä tai muuta erillistä yhteyttä, niin nämä kytkeytyy toisiinsa. Ja tosiaan jopa 10 kappaletta on mahdollista yhdistää samaan tiimiin. Tämä onkin suunnattu arboristeille, tai kuten Husqvarna itse mainostaa, niin puunhoitotiimeille. Suomessa käytännössä tarkoittaneen arboristeja, puistotyöntekijöitä tai metsähoitajia, semmoisia porukoita, jotka moottorisahoja ja koneiden kanssa työskentelee ja on useampia henkilöitä saman työn äärellä. Ja esimerkiksi nyt sitten metsuri, joka avustaa hakkuukonetta puun kaatamisessa, niin miksei tällainen setti voisi käydä heillekin, että metsurilla olisi tämä kypärämallin kuulosuojaa ja tämä sankamalli voisi olla hakkuukoneen kuljettajalla. Radio. Sitä omaa persoonaa, että jos vaikka itse ei pidä semmoisena sen... Ja kokemukset tästä kuulosuojan mallista on ollut varsin positiivisia. Bluetooth-yhteys puhelimen kanssa muodostuu ongelmitta. Samoin tämän tiimin muodostaminen kaverin kanssa onnistuu varsin helposti ja se tiimi jää tänne kuulosuojaamiin muistiin. Eli esimerkiksi näiden kypärämalli ja sankamalli välille on nyt muodostettu yhteys ja jos nämä laitetaan pois päältä ja kytketään uudestaan päälle, niin nämä löytää toisensa automaattisesti. Ja se mikä näissä ehkä parasta onkin ollut moneen muuhun aiemmin kokeiltuun malliin verrattuna, niin on tämä käytettävyys. Eli tässä on toimintoja verrattain paljon, mutta ne on saatu aika järkevästi näiden nappien taakse rakennettua silleen, että käyttäjällä ei mene hermo siihen, eikä tarvitse hirveän kauan aikaa opetella ja miettiä, että mitä mistäkin napista tapahtuu. Eli käytettävyydestä tulee tälle laitteelle iso plussa. Puheluita pystyy moottorisahalla sahatessa puhumaan kaverin kanssa. Mutta aivan kovimmilla kierroksilla, jos sahaa huudattaa, niin silloin tämä ottaa tämä sankamikrofoni tässä aika kovasti sitä ääntä, että pikkusen pitää harkita, miten sahaa huudattaa, kun puhelua esimerkiksi kaverin kanssa puhuu. Tässä on myös ympäristön äänet kuuleva toiminto, eli täältä pystyy näppäämään 3 eri tasoa sille, että kuinka kovalla voimakkuudella haluaa ympäristön äänet kuuluvia. Näissä kuulokkeissa on siis mikrofonit, jotka tallentaa ja tuo sen käyttäjän korvaan sitten semmoisella sopivalla äänenvoimakkuudella, että kuulo ei vaarannu. Kaikin puolin vaikuttaisi toimivalta paketilta. Arvokkaat nämä on, että keskiverto normaali metsäomistaja, kuten allekirjoittanut, niin ehkä tämä ei ole se ykkösvalinta hintansa takia, jos ei ole välttämätöntä sitä tiimitoimintoa käyttää. Eli yksi, jos tekee töitä, niin löytyy edullisempiakin vaihtoehtoja. Tämä hinta on noin 650 € valmistajan mukaan. Suositushinta nettikaupoista voi löytyä edullisemminkin. Mutta Husqvarnalta esimerkiksi löytyy sitten ilman tätä tiimitoimintoa oleva malli, mikä on XCOM Sync muistaakseni. Niin se on jo 200 € halvempi malli. Että jos ei tiimitoimintoa tarvii, niin vastaavat ominaisuudet löytyy siitä Sync-mallista sitten. Tämä on saatavilla tosiaan joko sankamallina tai sitten kypäräkiinnitteisenä. Ja kypäräkiinnitteisenä, jos hommaa tämä, niin täytyy olla
Husqvarnan kypärä entuudestaan, joko tämä Technical tai sitten semmoinen futuristisemman näköinen Arborist Spire. Battery high.